Hello! Tervetuloa tähän videon pariin, ja tässä videossa meillä olisi aikana pelata pitkästä aikaa meidän survivaalia. Ja tämä meidän uusi survivaali niin on saanut teetänsä sen aika kivaan tervetulokomitean, vähän niin sanotusti. No ehkä ihan, mutta vähän yllätyin, kyllä. Niistä ne 2 näyttökerrosta, ja mitä nyt ne videot on saaneet, niin se vähän yllätti. Että niinku tää sarja verrattuna siihen edelliseen, niin mä oon ihan tyytyväinen, että me aloitettiin tää survivaali uudestaan. Mutta mä halusin pelata survivaalia tällä hetkellä. Mä oon innostunut tähän survivaaliin nyt aika paljon tässä lähipäivinä. Eli mä oon rakennellut ja tehnyt kaikkea täällä ilman kameraa, eli mä en oo kuvannut. Mä oon vaan laittanut musiikit soimaan ja ihmetellyt, että mitä ihmettä täällä voisi tehdä. Niin nyt mä näytän mitä mä oon tehnyt. Tälle pitää vielä pää mahdollisimman alhaalla. Eli tässä on meidän pikku farmit. Mä tarvitsin vähän ruokaa, niin piti ruveta tekemään. Tuolla on mun puu time. Hetkonen, sanoi Puttinen. Miksi siellä on ampiaispesä? Ei! Mun puufarmissa on yhtäkkiä ampiaispesä. Onko tässä niin paljon ihania kukkia, että ampiaispesä päätee tulla siihen? Mä varmaan siirrän ton ampiaispesän jossain vaiheessa. Ja mä vähän vainossa näytin, että mitä mä oon tehnyt. Ei. No. Tässä sitten mulla on 3 ampiaispesää tällä hetkellä. Kohta varmaan 4. Ja ampiaisia. Sitten mä oon tuonut tänne vähän lehmiä ja aloittanut rakentamaan taloa. Se on ihan kesken. Että mä en tiedä mikä tämäkin on. Mulla on semmonen pieni puutarha tässä meneillään. Tää on vähän kesken ja mä olisin halunnut tehdä tän sillä kuusipuulla. Tän koivupuukohan. Mutta mähän en löytänyt mitään kuusipuuta tästä mitenkään läheltä. Mun olisi pitänyt lähteä jonnekin jäätävän pitkälle seikkailulle, että mä olisin löytänyt jotain ihmeen kuusipuuta jostain 200 metrin päästä. Joo, kylä on löytänyt ja Röstentorni taloa on rakentanut. Enpä nyt ole mitään ihmeellistä. Ampiaisia on farmannut. Mua häiritsee toi tuolla. Myöskin mulla on näitä hunajakennoja ja arvkaa mitä me tehdään. Vaikka me tullaan varmaan deddaamaan tässä yhdessä vaiheessa. Mä ehkä katon, että mulla on spawn pointti tässä. Vaikka mulla ei mitään silktatsia ja eikä oikein silleen mitään. Kun mä en halua, että tässä on ampiaispesä. Näin. Ai. No, te nyt menetitte teidän piiki. Mä en tuu tästä kuolemaan, mutta te kuolette, niin miksi te pistätte tuolleen? No hei. Oi. On ihan kiva, että mulla on tässä pieniä pörriäisiä täällä, jotka on kaverina. On täällä vähän sille tylsää, kun mullahan ei ole mitään koiraa, joka voisi olla minun kanssa täällä. En ole vielä löytänyt. Eikä mulla ole luitakaan. Ainoa keino, mitä mä tässä pelissä pystyn etenemään isommin, niin on se, että mä teen asioita kamera kiinni. Mut sitten mä omalla tavalla haluan teillekin näyttää, että hei, mä oon tehnyt tämmöstä. No mä etenen joillakin asioilla sitten kamera auki, joillakin sitten kamera kiinni. Siis mun aivot on lähdössä mainaamaan ilman soihtuja, ilman keppejä, ilman puuta, ilman mitään. Muuta pitäisi varmaan kieltää, kun on mainaaminen. Täältä hyvin paljon kaikki tässä, mistä voisi mainit aloittaa. Mulla onkin täällä. Mullahan piti talon lattiaan etsiä jäätävästi kiveä. Niin täältähän mä oon sitä mainannut hyvin ahkerasti. Kyllä, hyvin ahkera. Niin me voitais ehkä käydä täällä.
Miksi me ei käydä katsoa, että tossa on joku ampia? No, mutta ei. Siellä on skeletoneja. Oi, tätä me tarvitaan. Onko semmonen olo, että joku skeletoni kohta tulee mua selkä? Pitäisikö meillä vaan aloittaa tuota ylhäältä, oikein tätä vuoren päätä? Niin semmoiset kunnon mainit. No ihan. Mähän oon tehnyt itselleni maailman hankalimmat portaat ikinä. Mihin ihmeessä meidän kanat on kadonneet? Oi. Siellä on kana. Vaikka me tehdään varmaan sivelle ihan turhan, koska niitähän epäilyttäviä hiekkoja ja multia, mitä nyt onkaan. Joo. Mistä huomaat, että mä oon kattonut liikaa jotain ohjevideoita? Osaan tehdä tämmösen. Aika kiva. Meillä on aikana mennä painaamaan, mutta nyt mä haluaisin mennä tutkimaan tämmöstä. Tää niinku meidän video-idea koko ajan muuttuu. Herranen aika. No, miksi me sitten tehdään molempia? Selvitäänkö me näillä? Katsotaan kuinka nopeasti me eksytään. Ai. Noin. Mä en tiedä, että niitä epäilyttäviä hiekkoja tai niitä ei varmaan nyt ihan löydy tästä vierestä niin kuin mitenkään hirveän nätisti. Tarvitaan sänky. Tarvitaan ämpäri. Me tarvitaan... Ei mitään muuta. No niin, nyt mennään. Mennään eikä meinata. Mä haluan tehdä jotakin. Siis me ei ole tehty yhtään mitään järkevää muuta kuin puhuttu tää koko video. Tuosta. Tehdäänpä tämmönen pieni merkintä. Noin. Elikkä kohti tuolta, niin pääsee kotiin. Tuolla on viidakkoa. No niin. Tässä on niinku sanotaan kaikki lähellä. Anteeksi? Näin lähellä. Ei. Siellä on tämmönen kala. Meillä on näin lähellä vesitemppeli. No, tässä jaksossa me ei kyllä nytten leikitä vesitemppelin kanssa. Et me mennään sinne sitten joskus. Nyt me tiedetään, että meillä on vesitemppeli tässä oikein kiva lähellä. Et sehän on oikein kiva. Tuolla on myöskin vene. Ja pieni viidakko. Me voitais hakkea bambuja. Koska mehän niitä tarvitaan. Kaikki tarvii bambuja joka asiaan. Niin ei. Nyt ei kyllä ihan onnistu. Niin käydäänpä hakemassa niitäkin. Kun me nyt löydettiin. Hop. No ei herranen aika, ei tämä nyt onnistu. Ei sitten. Kierrätäänpä sitten vähän. Tästä näin. Muutama me mukaan. Ui. Ja ei kun jatketaan matkaa. Rautaa. Ei. No, nei. Ie. Joo, me jatketaan nyt matkaa. Me saatiin rautaa. Eli mä en tiedä, onko se meistä tarvetta. Me ei kyllä haeta niitä hippuja, me ei haeta sitä karttaa, me lähdetään nyt. Koska mä tarviin tuota puuta. Joo, taidettiin löytää. Tuolla.
Ole jotain kivaa, ole jotain kivaa, ole jotain. Ruukun sirpale. Se on semmonen oikein koristeltu ruukku. Enpä nyt sillä tiedä, onko sillä niinku isommin mitään hyötyä. Ei. Niin se antaa semmoista... Oi yltä! Ei herran aika, mistä te aina tuutte? Hyi. Ei saa kiusata. Kultahippu. Vielä jos mä löytäisin niitä epäilyttäviä hiekkoja. Onko täällä? Mä en nyt näe niitä. Ei, mä näen teitä ja mä en halua. Mä en halua teitä. Mä en tee teille mitään. Eikä myöhemmin atraimesta voi syötyä, mutta kun mä en halua törmätä semmoisen atrain tyyppiin. No, me löydettiin 1 ruukunpala. Sehän on jo aika hyvä juttu. Onks tossa? Hiili. No... Kyllä mä hiilestäkin hyödyn, kyllä juu. Mutta oikeastaan mä haluaisin kyllä jotakin pikkasen muuta. Semmonen 1 ruukunpala, se on oikein hyvä. Niitä ruukunpaloja olisi kiva löytää niinku enemmänkin. Mutta kun siinä pitäisi mennä jäätävälle seikkailulle ja mähän on semmonen, että pelkää sitä eksymistä, että tiedätte se jo. Tuo pilari on kyllä aika huvittava. No se on merkki, että kun käännyt tänne, niin pääset kotia kohti. Joo, oli se täältä, mutta on vähän tälleen niinku piilossa. No niin, koti kullan kallis. Päästiinhän me tänne takas. Mä olisin tehdä jonkun edistysaskeleen vielä. Onko meillä semmoista edistysaskelta, jota me voidaan vielä tehdä? Kaada, mene veneeseen ja kellu vuohen kanssa. Meidän pitäisi vaan löytää enää vuohi jostakin. No ton kalajutun me voidaan tehdä täällä. Mä olisin tehdä ton hunajakuution. Ja toi salamanjohdin vois olla. Mullahan on täällä ämpäri ihan mukana. Ja pitikö siihen olla siis pelkkä kala vai nappaa kala käyttämällä onkin vapaa? No, ei sitten. Tehän onkin vapaa. Paitsi... Ei voikaan tää, no ei sitten. Luin vähän väärin. Tuolta me saatais se 1 edistysaskel, se kuumaa tavaraa. Meillä on tässä laava ihan kivasti lähelläkin. Näin. Tehdäänkö me vielä tässä jotain? Mitä mä oon kuvannut 53 minuuttia. Mullahan ei tarvi kuvata mitään 5 tuntia tällä hetkellä. Kun mä saan siitä oikein kivan pituisen. Eli jotain 10 minuuttia. Ehkä joskus voisi tehdä pidempiä, mutta siinä on se ongelma, että pidempiähän tyypit ei hirveän jaksa katsoa. Tai ainakaan niinku hirveän moni. Niinku lyhyissä ja niinku suurivaalissa niinku katsojaa voi olla enemmän. Mutta jos on pitkä suurivaali, niin ei se sitten välttämättä ole kuin mitä parikymmentä. Että jos mä joskus teen jonkun pitkän, niin sitten olisi kiva, että siihen tulee jotain katsojia enemmän. Ei sitä koskaan tiedä. Mut nyt mä jatkan mun lyhyitten videoiden linjaa, mutta mulla on hajuka, että onko tää lyhyt vai pitkä. Pitkän lyhyt. Noniin. Elikkä
Mä oon varmaan sanonut tarpeeksi noista mun omista jutuista, mitä mä täällä teen, niin siihen asiaan on varmaan ihan selvät sävelet. Niin kuin saatiin tehtyä hyvin paljon kaikkea. Ja niin kuin, mä oon vähän tyytyväinen, mitä tää näyttää. Tää jotenkin näyttää kotoisalta. Kato, hei! Päivää. Onks sulla mitään? Helmiveneen kuori. Me ei taitaa varmaan tarvita tämmöstä. Juu, ei tarvita. Sitä voi olla, että kuinka paljon emeraldia mulla täällä on. 14 tapa köyhä. Ei mulla varaa tommosia, enkä kyllä haluakaan. Täällä on laamoja. Mä voisin ehkä joskus ottaa nuo laamat itselleen, mutta sitten mä en tiedä. Laamat on vähän... Niitä voi hyödyntää, mutta... No pitää katsoa, mitä mä teen laamojen kanssa. Joo. Elikkä jos katsot tänne asti, niin kommentoi vaikka laama. Näitten 2 laaman mukaan. Eli siitä taas tietetä, kuinka moni, tai jos et vaikka pysty kommentoimaan, niin pistä vaikka linkkiä pystyy. Antaa motivaatiota. Mutta sitten jos pystyt vaikka kommentoimaan, niin laita laama sinne kommenttikenttään, että mä tiedän, että sä oot kattonut tänne asti ja tiedät, että tänne on tullut laamoja kylään. Mutta semmonen. Ja jos et ole tilannut mun kanavaa, tilaa se ihmeessä. Koska mullahan ei ole mitään tiettyä päivää, kun tulee video, tai tiettyjä kellonaikoja. Niin ainoa keino, miten sä saat ilmoituksen mun videoista, niin on laittaa tilaus. Eli laittaa kanavatilaukseen ja laittaa kello päälle, niin saat ilmoituksen näistä videoista, kun ne sitten saapuu joskus, nakki ja muussi. Mutta mä teen parhaan näiden videoiden suhteen. Mulla on myöskin, mä rakastan tää jäätävästi omia projekteja. Niin mullahan on omia projekteja, vaikka muille ei jakkaa, niin niitäkin mulla pitää sitten tehdä. Ne projektit on ehkä vähän semmosia, että ne on jo aloitettu tai sitten niistä ei oikein saa mitään videota. Ja myöskin mä haluaisin kuvata jonkun video, joka ei ole pelivideota, mutta mitäkö mä lähden tässä kuvaamaan? Siinäpä suuri kysymys. Mut joo, muista missä tilata ja laittaa linkkiä videolle, niin mä näen ensi videossa ja se olisi hei hei!